Toinen osa lähtö Totomaatti lähtöryhmä Älämin Versille 2100 metriä lähtöön käsiohjelman mukainen. Lopotta Totosisk Stifem Speiletse Sista Abdeling Totofyrast Radio Dagens Duo Antra Chörs Programmeelit. Lähtö on liikkeellä starttiin matkaa runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään tasainen kiihdytys 5. Tuulasana avaa kova 1. Order by Boss puolustaa sitä vastaan kärkipaikkaa ja 1. Order by Boss pitää johtopaikan. Ulkoradoilla takajoukoissa myös suosikki 7. Magnaatta, mutta kärjessä vauhti on hyvä, kun 1. Order by Boss johtaa 9. Classic St. Patsen kannoilla. 3. 4. Anastasia Trota hakemaan paikkaa toisen radan letkan vetäjänä ja pääsee sinne, kun menee ensimmäistä kertaa takasuoralle 5. Tuulasana toiseen ulos ja 3. kierrossa 8. Big Headachen rinnalla. 10. Unlady on 3. sisällä, takasuoraan mennään ja avauspuolikassa mennään aikaan 10.5. Räväkkä avaus myös Toto 65 päätöksen 1,5 kierrosta matkaa maaliin ja 8. Big Headache on kiertänyt toisen radan letkan vetäjäksi. Sen takana 4. Anastasia Trotta, 5. Tuulasana, 3. sulkona, 4. sulkona, 2. P. Berry, joka on 3. suosikki. Sitä seuraa 3. Wanna See My Guns, jonka takana puolestaan sitten 6. Bebop Lade ja porukon hänellä toista dataa viimeisenä suosikki 7. Magnaat. Sillä kärkeen paljon matkaa, lähes 50 metriä. Kärkeen, jossa tahtipuikkoa heiluttaa kakkossuosikki 1. Order by Boss ja se kellottaa 1000 metrin väliajaksi 12.0. 13.5 oli toinen puolikassa, tonnille kuitenkin reipas väliaika. Neljännessä sisällä on 11 Darth Vader ja viidentenä sisällä 12 All In, kun tallikaaretta kaarrutaan ja 900 metriä matkaa maaliin. 1. Order by Boss on johtanut juoksu jokaista metriä, 9 Classic Saint Pat on aivan johtavan kannoilla, 10 Unlady 3. sisällä, 4. sisällä pääsee pudottamaan 8 Big Headache, 11 Darth Vader 5. sisällä ja nyt kaukaa takaa käännetään kirikaistoille, ensiksi 3. Wanna See My Guns, sen perään 6. Bebop Lade ja 7. Magna myöskin 3. mutta se jää edelleen se vajaat 50 metriä kärkeen matkaa kärkeen, joka vetää 12.5 myös ja 3. puolikkaan. Kovaa vauhtia on kärjessä pidetty koko matka, lähdetään viimeiselle 500 metrille. Kärkipaikalla jatkaa 1. Order by Boss, 9. Classic Saint Pat tulee sen kannoilla, 10. Unlady 3. sisällä, 4. sisällä 8. Big Headache, 5. sisällä 5. Tuulasana, 7. Magnat yrittää ulkoratoja, mutta ei tavoita kärkeä. 1. Order by Boss jatkaa kärkipaikalla. Toiselle on nostanut 9 Classic Saint Pat ja 3.40 Unlady, joka on lähes pelaamaton. Loppusuoraan tullaan ja 1. Order by Boss pitää vain aina kärjessä. 9 Classic Saint Pat vääntää rinnalla ja haastaa ulkoa 10 Unlady. Se on 3. 9 Classic Saint Pat lähestyy metri metriltä, mutta 1. tsemppaa 1. Order by Boss. Viimeiset 500 metriä, 16.0. Viiden minuutin kuluttua esittäytyy lähtö 9, defilering om 5 minuutter. Lähdön 8 voittajaksi vahvistetaan numero 1 Order by Boss ja voittoaika 13.3. Tunnelmat tällä hetkellä Vermossa ovat sanoin kuvaamattomat, nimittäin valmentajan kyyneleitä tuossa jo äsken katseltiin. Ja onko niin, että Esa Holoppaisella ei sentäs kyyneleitä nyt ole? No ei, ei vielä. Vauhdihurmasta voi tulla, että vauhti oli sen verran kovaa koko ajan. Kyllä, tekisi mieli sanoa, että
tasaisesti mentiin täysiä koko ajan, eikö niin? No joo, hevonen määräsi kyllä tänään taktiikkaa, että mä vaan istuskelin kyydissä, että se halusi mennä ja en mä viittinyt sitä hirveästi pitää. Ja ehkä tälle käy parhaiten tuo tasaisen reipas vauhti. Aivan mieletön esitys. Tuossa lopussa EP tietenkin tuli uhmakkaasti haastamaan, mutta tuntuuko se pahalta haasteelta sinulle? No kyllähän se aina tuntuu pahalta, kun tulee siihen toinen rinnalle, mutta kyllä tämä sen puoli mittaa piti hyvin tuossa pintansa, että siihen se tuli, mutta sitten ei sen lähemmäs enää päässyt. Aivan mieletön suoritus, onnittelut Esa, ja otetaan nopeasti tuolta Sari Uutinen vielä, hevosen valmentaja. Täällä on näitä onnenkyyneleitä nähty tänään vähän muutenkin, se kommentoi Sari omin sanoin. No ihan mahtava juoksu. Eski teki just niin kuin pyydettiin, että jos päättää ajaa keulasta, niin antaa sitten mennä. Ja niin se teki. Ja niin se teki. Eikö se ole hieno tunne? Upea tunne, että Ossi on takaisin. Äärettömän paljon onnea. Nyt mä en enää jatka tätä. Kiitos. Lähdön 8 tulojärjestys on 1-9-10, Order by Boss, Classic Saint Pat ja Unlady. Et Nio Tiu, Ordingsföldi Mål, lop 8. Kolme minuuttia 9 esittelyyn. Seremonia paikalla onniteltavana Totomaattin lahjoittama loimi yllään. 8 lähden voittaja, 9-vuotias Ruuna, Order by Boss, joka ottaa tässä kauden avausvoittonsa ajalla 13.3. Hevosen on kasvattanut Sotobamo AB, omistaa New Stable ja rakennus Iiro Oy Loviisasta. Sari Uutinen valmentaa, Esa Holopainen ohjasti. Paljon onnea. Ja voittaja oli onnittelemassa seremonia paikalla eduskunnan puhemies Maria Lohela.